Okei, shit. Tipuin kaikkien näiden dirttien kanssa. Et vitussa! Joo. Et oikeesti. Tipuin. Nyt sä trollaat. En trollaa, mulla oli 22 dirttiä. 22? Oo. En mä edes oo täällä saarella niin paljon. Niin. Mulla oli 22. Suunnitelma ja toteutus. Täydellinen. Sit on tyhjät ja niin on taskutkin. Unohdettu rakkaat kuin myös laskutkin. Kossua, pirtua sekä pontikkaa. Kuka teistä koskisi mun jortikkaa? Tenttua rentolle, renttu tykkää tentutta. En koskaan lähde radolle ilman muita herkkuja. Ei löydy estoja, ei löydy kenkiä. Hyvä tettu pelastaa se Mulla kävi tavallaan tsäkä. Mä kävin yhdessä uimakoulussa. Mun luokan kanssa. Milloinkohan käydään uimakoulussa? Ehkä... Olisiko se... Tokaluokkalaisina tai jotain? Kolmasluokkalaisina ehkä? En tiedä. Mut mä olin ainut, joka ei osannut uida siellä vielä. Se oli vähän noloa. Ja kaikki osoitteli mua sormilla. Mut onneksi siinä samana päivänä yhdelle toiselle pojalle kävi paljon nolompi asia. Ja se käveli siellä uimahallissa muna pystyssä ilman uikkareita. Niin kukaan ei muista siitä, että kuinka paska mä olin uimaa. Jokela! Vittu mä säikäin. Jumalauta. Nyt tuli kyllä lusikalliset varmaan. Hyi helvetti. Kiitoksia Viisonia ja onneksi olkoon Stream Elements. Hyi helvetti. Mä en muista, että mä oon käyn vaihtamassa toi. Häly. Pelaa boksi. Putko nyt itestäs vai? Joo, veli lähti töihin ja oli rauhaa hoonata putkia. Tiedättekö oikein kunnolla? Se oli ainakin näin pitkä se varsi, millä työnnettiin sit kuule. Menemään ja tuli puhas. Niissä me käytiin siellä tosi paljon, kun mitä mä teen mun sormella? Me käytiin siellä tosi paljon, kun mä olin lapsi. Daddy? Munakellari vetti toimintaan, se Julia sanoi, sitä täytyy kohdella hellästi ja varoen. Mä sanoin, kyllä minä tiedän, miten munaa kohdellaan. Jätkät tietää. Kunnolla runtua sillä. Jos ei se lähde käyntiin, niin mä hakkaan sitä pöytää. Se munakello siis. Ei. Saakeli. Tää firmaset. Primary objective is to eliminate. Target down. Baroni ei nyt oo siis siellä isossa aulassa, missä on isot ovet. En. Okei, sieltä se pääsee takaoven kautta ulos. Ja hyvä sampsa. Hyvä sampsa, nice. Näin. Ja tappo on otettu. Outplayed. Pelaaja. Noni. Joko nyt? Saakeli! Mikä? Tunari! Siihen jäi ovet kiinni murhapaikalta. Onko makkeeksi kesko? En oo Mikäs toi oli?
En oo Makkiksen sissi. Ootko kasvanut isoksi ja mennyt töihin? Oon. Oh, James, you're so dirty. Oh, money, buddy. You have no idea how dirty I am. I haven't washed under my foreskin. Oh, James, that's nasty. That's fucking foul, James. Oh, money, buddy. Totta kai. Ei ihan inspiroi toi tee nyt, kun on huonot teet vielä. Noin. Joo, jätetään toi nyt vielä tohon. Kaikki tippuu! Toivottavasti ei sattunut. Joo, todennäköisesti viimeisiä sanoja ennen pelivaihtoja. No ei vittu oikeesti tota peliä. Ei oo ees maananta. Ihme kyllä. Se oli varmaan sitä juopon tuuria, kun tässä on saatana humalatila päällänsä. No! Alt F4 äkkiä, saatana. Nyt se alkoi alusta. Voi helvetti. Niin. Ei perkele. Uudestaan. Hyi vittu, siis oikeesti kun mä menin Twitchiin, kattokaa. Miks mun tää tuntuu tältä? Miksi mä näen, miksi kaikki muut näyttää niinku, tiiäks, Emma Amanda näyttää tältä, Maatukka näyttää tältä, no, ja sit mä näytän tältä. Mitä tää nyt on? Ihan oikeesti. Olisit sä, jos mä menen takas tonne sillalle, niin voit sä Ville ajaa siitä tohon sillalle, parkkeeraa siihen sillan alle, ja sitten, että mä kusen siitä sillalta. Niin kävisikö sulle tällainen? Se testaa. Niinku, no eihän mä nyt tunne täältä mitään. Siis miten niin? Ai toi vallukka tossa. Ei mulla sitä pitäisi tuntea. Ei sinä pitäisi tuntea vallukkaakaan. Älä sano, että mulla on... Vittu oli lähellä puhelin. Mä en olisi jaksanut enää. Vittu oli lähellä puhelin. Huhhuh. Heijakka. Pyörähti puhelimen päältä jo. Se olisi ollut liian nätti. Okei. No niin, mitä sitten? Hei! Rauhas Martti, mä tiedän, että nyt on vetohalui. Mä tiedän, vittu se haluaa lähteä, hei. Se haluaa lähteä, kun rullaa, eikä ahdista. Mutta... Nyt... Odota. Ekalla. Noniin, hyppää siihen kyytiin nyt!